Hyvää huomenta ja hyvää alkanutta työviikkoa täältä Kazakstanin Astanasta. Puolivuosittain julkaistava PK-yritysbarometri antaa jälleen osviittaa pienten ja keskisuurten yritysten näkymistä vuodeksi eteenpäin. Yleisesti tulokset eivät yllätä, näkymät ovat olleet pidempään hyvät ja paranemaan päin. Usko suhdanteen kohentumiseen ja PK-yrityskentässä vielä hieman vahvistunut kevästä 2017. Huolena kuitenkin on, että kasvu ei koske kaikkea. Näyttäisi sille, että pieni joukko yrityksiä tekee uudet työpaikat. Nyt on tärkeintä tukea yritysten kasvua ja uudistumista, jotta tuottavuus saadaan nousuun. Esimerkiksi Business Finland tulee madaltamaan kynnystä tarttua innovaatiotuotekehittämiseen, kansainvälistymispalveluihin ja ne löytyvät helposti saman katon alta. Myös osaavan työvoiman saanti on turvattu. Uhkana on hyvän alkuun päässeen kasvun tyssääminen, jos tähän huoleen ei kyetä vastaamaan. Lopuksi viesti yrityskentälle. Talous noin 3% vauhdissa. Nyt on oikea aika kasvaa, työllistää ja uudistua. On ollut ilahduttavaa nähdä, millainen tsemppi yrityskentässä vallitsee. Tässä on kiitosten paikka Suomen hienolle yrittäjäkunnalle. Asiantuntijat TEMistä ja Suomen yrittäjistä kertovat nyt lisää yritysbarometrin tuloksista. Toivotan hyvää alkanutta työviikkoa teille kaikille.